Morjesta. Tuli tässä tämmönen humoristinen juttu mieleen noista Vatikaani piispoista. Hehän aikanas keskiajalla väitti niinku itsetyydytyksestä mitä ihmeellisempiä teorioita ja että se aiheuttaa huonokuuloisuutta ja huononäköisyyttä, karvasia käsiä ja milloin mitäkin sitten, niin tuli vaan mieleen että minkä takia he itse sitten täyttää nämä kaikki kriteerit ulkonäöltäs. He on huonokuuloisia, huononäköisiä ja he on karvakätisiä ja näin poispäin, että he itse täyttää ne kriteerit että mistä se johtuu. No, itselläni on aika vahva veikkaus, mutta ei siitä sen enempää. Tämmösiä.